Ja sitten lähtee Kamui Kobayashi. Lähtee siihen Andy Sousekin rinnalle. Ei ihan vielä riitä, nyt menee kuitenkin Sousek pitkäksi ja saman tien osuu sitten sinne kaiteisiin sen verran, että pyörä lähtee irti ja nyt tulee tietysti vähintään keltaista, mutta ehkä vähän safety cariakin radalle ja hyvässä lykyssä vähän punaista lippua. 17 minuuttia on kilpailua jäljellä tai 10 kierrosta. Ja siinä sitten tilanne uudestaan. Kobayashi menee hienosti sinne sisälle ja siitä vaan sitten Andy Sousek ei anna periksi ja yrittää vielä pitää tuon paikkansa, mutta valuu sen verran leveäksi, että se oli sitä myöten selvä ja Supernovalla saadaan valmistautua remonttihommiin ennen kahden viikon kuluttua ajettavaa Hockenheimin kilpailu viikonloppua. Näin on sitten Andy Sousek ulkona pelistä. Hän on tältä kaudelta, tämä kausi muutenkin.